Eli Arto Lauri, sulla on niinku tällainen yksi mahdollinen teoria, että miten tämä niinku Fukushiman ydinvoimala-onnettomuus on saanut alkunsa. Haluaisitko kertoa sen? Joo, siinä on semmoinen systeemi, että 2008 niin ydinvoimateollisuuden tämä uraanituotanto muuttui energianegatiiviseksi. Mm. Ja 2007, 4 kuukauden välein, tämä Venäjän Putin ilmoitti 3 kertaa, että Venäjä lakkaa tuottamasta uraania maailmalle, koska se on energianegatiivisen kannattamatonta. Mm. Ja 2008 lopussa kävi niin, että Putin löi hanat tukkoon ja se poisti 70% maailman uraanituotantossa kerralla. Hmm. Ja Euroopassa ei ymmärretty sitä, että Putin on puhunut niin vakavissa tätä systeemiä. Ja siitä tuli semmoinen systeemi, että niin nämä uranin käyttäjät olivat vain ihmiset, että mistä tehdään urania. Hmm. Areva ilmoitti, että heillä on räjähtäneet Sellafieldin ja Superphoenixin ja Japanin hyötyreaktorin jäljiltä valtavat määrät tätä START-sopimuksessa ylijäänyttä uranipolttoainetta. Siinä oli vain semmoinen vika, että siinä oli 3,5% tätä uraani-235 ja 6% plutoniumia. Mm. Henkenvaarallinen aine. Mutta tämä atomianne sanoi, että ei mitään, että kyllä se käy ja hyväksytettiin se IAA:lle. Ja sitten vietti valtava laivanlastillinen Japaniin sitä polttoainetta. Ja kaikki meni hyvin ensimmäisen vuoden. Mutta 2009 varattiin koneisiin, 2010-2011 tultaessa näitä ruvettiin ajamaan revisioineita polttoaineilla ladattuja reaktoreita. Ja siinä vaiheessa, kun niitä ruvettiin aukaisemaan niitä reaktoreita, niin huomattiin, että se tuli kolminkertainen määrä sitä jälkilämpöä, höyryä, valtavat määrät energiaa sieltä. Niin, ja se ei mahtunut niihin alkuperäisiin driver- ja vetvel-tiloihin, missä se pitäisi normaalisti kuolentuma. Ja sieltä ruvettiin ajamaan reaktoreita auki ja se puhallettiin suoraan ilmaa. Ja siitä tuli sitten semmoinen reaktio, että niin, näitä voimaloita ruvettiin aukaisemaan, revisio eteni, niin aina nousi Japanin ynäpuolella oleva tämä ionisaatiotaso ylöspäin. Sitten tämä NATO ja IAEA, mikä kontrolloi tätä yläilmakehän ionisaatiota, niin sinne tuli hälytys, että Japanin päällä säteilytaso on noussut valtavan paljon. Ja sen jälkeen ruvettiin vetämään Semtriderin kauhia määrä sitä uranipaskaa sinne alas, että se säteilytaso nousi ihan räjähtämispisteestä, ettei typpikehän räjähdä palaamaan. Se ei riittänyt. Siinä vaiheessa, kun huomaat, että se ei riittänyt, sitä ajettiin 2,5 päivää sen jälkeen, ennen Fukushimaa, niin ajettiin niin kiinalaisten ja venäläisten tietojen mukaan ajettiin HAARPilla sinne. 1000 megawatin koneella ajettiin yläilmakehän valtavat määrät energiaa, mutta ne pöllö ei tajunnutkaan sitä, että sieltä ydinvoimalla tuleva se ionisaatiopilvi, niin se toimii niin kuin rautanaulana maaruttaen kaiken sen energian maaperään. Mm. Ja sieltä se meni sinne kallioperähän, se energia, kun se oli muutaman päivän mennyt, tai 2,5 päivää mennyt, niin sitten tämä maaperässä oli mennyt kvartsikitteet, niin ne on piazzoaktiivisia. Ne rupeaa värähtelemään. Ja kun se rupeaa värähtelemään se kallioperä, niin silloin se muuttui epävakaaksi. Eli se tektoninen sauma, mikä on siellä Japanin alla, niin alkoi liikkua. Mm. Ja sitten tapahtui semmoinen systeemi, että niin se tektoninen sauma laukesi ja se synnytti sen hyökyaallon. Hyökyaalto tuli Fukushiman rantaha, katkasi sähkölinjat ja sitten se teki sen homman, että se esti myöskin tämän reaktorista tulevan jälkilämmön, oli revisiossa silloin. Sanottiinkin suoraan, niin se jälkilämmön pumppamisen mereen ja ne joudui ajamaan sitä suoraan eetteriin entistä enemmän. Mm. Sitten tuli semmoinen ilmiö, että kun kuumaa höyryä ruvettiin jäämään ulospäin, niin se alkoi niin hengittämään. Elikkä, ja se otti happia sinne sisälle ja kun siinä tuli happia, niin tuli vetypalo. Ja ensin sieltä räjähti reaktorin numero 1. Sitten kului vuorokauden pari verran, mitä siis sit meni sitä aikaa ja sitten räjähti tämä reaktorin numero 3. Joo. Tässä vaiheessa tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että kun se kallioperä oli tektonisesti niin aktiivinen jo, ja sieltä tuli kolauksia, kun ne atomivoimalat räjähti. Sehän oli 0,5 kilometrin patsas, mikä sieltä 300 läksi. Se antoi kauhea sykli sinne alakertaan, ja kun tuli lisää voimaa, niin siellä tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että siellä Japanin 2 kilometrin syvyydessä on tätä metaanikaasuklatraattia, mikä jäämuodossa oleva metaania. Ja se perustuu siihen painetasapainoon, se on hyvin herkkä tasapaino, se on 2 asteen lämpötila, missä se juuri pysyy kasassa. Tuli isku sinne, ja siellä on ne reaktorin alla, kato, kun ne neutronivuot oli vuosikymmeniä mennyt, niin se on porannut, ne säteilyerosvoimat valtavan kauheat tunnelit sinne. Joka reaktori alla on sellainen putki suora sinne. Niin. No sinne putkeen tapahtui sitten sillä lailla, että se nelosreaktorin alla oleva metaaniklatraatti jää, niin muuttui 160, siis tämä on Niels Axel Mörnerin niin esittämä
oppi, minkä mukaan mä tässä nyt etenin tässä hommassa, niin se muuttuu se metaniklatraatti 168 kertaa tilavammaksi. Räjähtää ihan hetkessä. Ja se tulee aivan kosmisella nopeudella siihen säteilyerosion räjäyttämähän putkeen. Löi sen nelosreaktori, mikä oli pysäksissä, missä ei ollut uraania missään. Kaikki ihmetteli, miksi se räjähti. Sen kuvia ei näytetty ikään koskaan missä, eikä kerrottu, mitä se tapahtui. Ja mä olen nähnyt kuvaa, missä 14 metriä paksu se betoniseinämä on räjähtänyt. Se on niin kuin suora tullut leka sieltä maan sisältä. Se metaniklatraatti tuli kosmisella nopeudella, löi semmoinen niin kuin tikin liäki, semmoinen se sinisen kilometrin korkuus ja liäki sieltä suora sieltä reaktorin läpi. Ja siinä tapahtui sitten sillä lailla, että 15 minuuttia se löi se puolen kilometrin levyssä sen väylä sieltä läpi. Noiden voimaloitte alle, kato suoraan joka ainuvan päätä. Ja kakkosreaktori, mikä oli sitten seuraavana vuorossa, niin 15 minuuttia tästä, kun se kolmonen lensi ilmaa, niin sitten se löi vaurioita siihen kakkosreaktoriin. Ja sitten räjähti kakkosreaktorikin päälle. Ja se koko ketju meni niin kuin tällä systeemillä. Ja nyt on semmoinen systeemi, että joka ainoa maapallolla, missä ollaan esimerkiksi niin Olkiluodossa, niin siellä joka puolella on noin 600 metrin syvyydessä, niin alkaa tämä epävakka metaniklatraatti, ja se on noin kilometrin paksuinen aine siellä. Ja Saksa, mikä tajusi tämä homma ensimmäisenä, niin annoi heti paniikkihälytyksen, heilo sammumattomat reaktorit, heti 9 reaktoria alas, katsotaan, että saadaan niitä enää sammumaan, kokeili sitä, ja ne tajusivat sitä systeemiä, että niitä ei missään tapauksessa siinä voida käyttää, ja niitä, siellä on se metaniklatraatti holvannut se systeemi, se takaa räjähtelemään ne reaktorit. Sitten siellä on mennyt Amerikassa kymmenkunta reaktoria, Kanarassa, sieltä on mennyt, Ranskassa tällä hetkellä kulma savuttaa 2 reaktoria. Sitten joka puolella maailma niin tämä sama ongelma kanssa. Mulla on sellainen kysymys, että kertoisit sä, että mikä on HAARP? HAARP on käytännössä mikroaaltouuni, mikä lähettää niin mikroaaltotaajuuksia. Tämä oli se nyt alte 3 MHz, semmoista samaa mitä meidän mikroaaltouunissa on. Kato. HAARPin perusidea on aika yksinkertainen, eli se on niin mikroaaltouuni aukasta ovi seljällä, se ajetaan kaikki eetteriin. Se on semmoinen antennijärjestelmä, se on 3 kilometriä × 3 kilometriä kokoinen semmoinen antennijärjestelmä, missä saadaan semmoisia erilaisia keilasuuntimia aikaiseksi. Okei. Ja mistä sitä niin kuin ohjaillaan? Se on suoraan siis lähin on Norjassa, NATO-alaisuudessa. Niitä on Jenkeissä, niitä on 2 kappaletta ja sitten on Venäjällä on 2-3 kappaletta. Niitä on niin kuin maailmassa, Saksassa muistaakseni on 1, niitä on pisin pitki siellä. Ja HAARPin tarkoitus on yksinkertaisesti semmoinen systeemi, että siltä saadaan esimerkiksi, jos meillä on ydinvoimalaista tulee säteilyjonissa tai pilvi, ja se uhkaa jonkun kaupunkin päälle mennä. Niin sitten HAARPilla voidaan kuumentaa se yläilmakehän 10 kilometrin korkeuden 1200-1500, jolloin se hajotetaan se ionisaatioplasma. Ja siellä pystytään myöskin ohjaamaan sitten näitä ionisaatiopilviä, että mihin ne menee, kun ne uhkailla suurempi kaupunki. Ja sitten HAARPilla pystytään myöskin tekemään tarvittaessa keinotekoisia sateita. Sillä voidaan esimerkiksi, nytkin esimerkiksi Fukushiman aikana, niin sanoit, että siellä oli 2-3 päivää satoi koko ajan, kun HAARP teki keinotekoista sadetta, että se puhdistaa se ilmakehä, se ionisaatio alaspäin. Ja sitten kontrolloidaan näitä suihkuvirtauksia ja kaikki tämmöisiä systeemeitä, eli siihen liittyy. Mutta HAARPin tehtävä on juuri nimenomaan se ikään kuin manualisoida sitä, mitä sentrailauksella, se on vahvistaa sentrailauksen toimintaa. Mutta mikä se käytännössä, minkälainen laite se on? Onko se niinku... Se on radiolähetin siis. Se on radiolähetin. Ja onko se jossain tuolla ylhäällä niinku kertaa, onko se vähän niinku satelliitti? Ei, se on maanperässä. Eli esimerkiksi Alaskahan tehtiin, amerikkalaiset tekivät siellä valtavan kauhi tämmöinen kaasukenttä, mikä koko se kaasukentän kaikki energiat niin valjastetaan muistaakseni 1000 megawatin HAARPin käyttämiseen. Eli se vaatii hirvittävän kauheat energiamäärät ja ne on yleensäkin semmoisia, siis aivan järjettömän kauheita lähettimiä. Tämä tuli, puhutaan semmoista käsitteestä kuin venäläinen tikka, kun ne ensimmäisen kerran tuossa Vironnikossa rupesivat tekemään ne systeemejä. Ja mä olen nähnyt niin sitä, se oli jimissä, kun näytettiin, kun selitettiin sitä, että ensimmäisen kerran ruvettiin näitä säämanipuloituja näitä tekemään. Se on puhdas sotalaite. Just. Ja kuka tämän laitteen on niin kehittänyt? Sitä on sanottu, että se perustui jo aikanaan, Tesla on kehitellyt näitä ensimmäisiä alkeita siihen systeemiin. Aivan. Keinotekoinen, ukkoinen hallinta. Sanoitte, että nyt esimerkiksi amerikkalaiset manipuloivat sillä esimerkiksi pystytään pyörämyrskyn suuntimia muuttamaan. Ja sanoitte, että esimerkiksi tämä mikä hyökkäsi tänne amerikkalaisen pyörämyrskyn, että se oli niin kuin ikään kuin venäläiset, kiinalaiset olisivat hyökänneet sääaseella Amerikan kimppuun. Ja Amerikka teki omia HAARPista torjuakseen tätä systeemiä. Ja nythän puhutaan, että Suomenkin ollaan jo HAARP-homma. Elikkä HAARP ei ole siis, se ei ole niinku yksi niinku laite vielä olemassa, vaan yksi kappale, vaan niinku eri mailla on oma.
tällainen HAARP-järjestelmä. Se on ase. Se on nimenomaan semmoinen ase, mistä suunnitellaan sitä, että ikään kuin korvaa jossain vaiheessa ydinpommi. Eli ase, mitä voidaan käyttää, vaikka ei ole sotatilata. Aivan. Jenkit esimerkiksi tällä hetkellä ne ryöstää naapurimaita HAARPilla esimerkiksi sateenpitkällä. Just. Ja pystyykö tällä HAARPilla, niin pystyykö sillä aiheuttamaan esimerkiksi maanjäristyksiä? Joo, siis tämä on niinku ihan, siis juuri niin kuin sanoisin, Fukushimassa tapahtui juuri tämä oleellinen, että HAARPilla tehtiin se maanjäristys. Ja se on kiinalaiset ja venäläiset sanovat, että he mittasivat 2,5 vuorokautta ennen kuin sieltä alkoi maa liikkumaan niistä HAARP-pommituksista. Ja sitä on täällä netissä paljon sanottu, että jenki hyökkäsivät niinku silmittömästi suoraan Japanin vasta sen takia, että Japani ei suostunut johonkin valuuttajärjestelmään mukaan. Aivan. Tämä juu nimenomaan, mikä siinä on, mikä tässä mun jutussa on niin se pointti, niin on juu se nimenomaan, että HAARPia käytettiin käskystä torjuaksi sitä kohonnutta säteriöinnisaatiota. Aivan. Elikkä huomakkaan tuosta, elikkä siinä on juu tämmöinen tulkintaero, ja pojat ei niin tajunnut tätä systeemiä, elikkä kokonaisuudessa se, mistä tämä ilmakehän muuttuminen rautana oloksi säteriöinnisaatiosta, se muuttuu semmoitteeksi, että niin se on pari henkäys semmoista ilman, niin sä kuolet siihen. Se polttaa sinut keuhkot. Mä olen ollut Olkiluodossa näkemässä, kun satapäiset lintuparvet tulevat ydinvoimalan päälle ja vetävät siihen poistosavupipun päälle ja murtava savuavina koppuroina siihen pihalle. Joo. Vartijat tulee noukkimaan pois, alkaa kosket, ne on radioaktiivisia. Aivan. Selvä. Se on näin konkreettinen. Joo. Okei, no kiitoksia. Joo.